Petroskoissa avattiin karjalaisen taiteilijan Vladimir Lukkosen näyttely, jossa on esitetty eri vuosina maalattuja teoksia. Näyttelyn avajaisissa kävi myös kuvausryhmämme. Vladimir Lukkosen tuotanto on hyvin laaja ja monipuolinen. Petroskoissa Karjalan taiteilijoiden tiloissa vasta avatussa näyttelyssä on esitetty kipinälehteen ja lastenkirjoihin tehtyjä värikkäitä ja mustavalkoisia piirroksia 1990-luvulta vuoteen 2021. Näyttelyn erilliseksi aiheeksi on tullut Kalevala-eepos ja sille omistettuja maalauksia. Taiteilija tunnustaa, että hän tutkii Kalevalaa eikä vain lue sitä. Lukkosen Kalevala-aiheiset maalaukset tunnetaan myös tasavaltamme ulkopuolella. Näin Jyminkeko-säätiössä oli pidetty näyttely, johon kuului paikallisen taiteilijan 40 Kalevala-teosta. Tämä näyttely on yleiskatsous kaikista teoksistani kirjan grafiikan ja soveltavan grafiikan alalla. Nämä ovat taidegrafiikkaan valmistettuja teoksia, ex libris, levikkitekniikkaan tehtyjä töitä. Esillä on sekä tasavaltamme kansalliskirjallisuutta varten piirrettyjä piirroksia, sekä piirroksia, jotka valmistin Murmanskissa, Moskovassa ja Pietarissa julkaistuja kirjoja varten. Vladimir Lukkosen oli monta vuotta kipinä lastenlehden taiteellisena johtajana. Ennen sitä hän oli osallistunut keskusteluun Jaakko Rugoivin ja Ortjo Stepanovin kanssa lehden ensimmäisestä numerosta. Lukkosen piirtämät kuvat elävät jälleen silloisten kipinän lukijoiden mielessä. Itse tutustuin hänen teoksiin melkein neuvostoliiton aikana, kun hän oli töissä lasten kuukausilehdessä Kipinä, ja ihastuin siinä aikana, koska todellakin lahjakas taiteilija. Jokainen voi tulla tutustumaan näyttelyyn. Vladimir Lukkosen runsassisältöiset piirrokset ja maalaukset vaivuttavat katsojaa Kalevalan myyttiseen ja lasten fantasiaa maailmaan. Julia Pitunova, Vitali Kuzmin, Dmitri Hambir, Viestit, Karjala, Petroskoi.